Jaa, tämä se on vain outo tilanne. Tiedätkö, että jos olisit nukkunut yhtään pitempään, niin mä olisin joutunut perimään sulta vuokraa. Vittu loistava. Toinen sadistinen sekopää. Se on paha enää luottaa ihmisiin, kun on kerran saanut nukkuessaan polttopullosta naaman. Somaa kuiten, ettei se ollut täynnä se pullo, tai niin minä ainakin luulen. Minä en tunne sinua ja voi olla turha aikaista sanoa tätä. Mutta anteeksi, että iskin sulta tajun kankaalle ja että jouduit kierimään nuo portaat alas. Niin, ehkä mä olisin voinut vaan koputtaa aika. Voinko mä saada mun kamat takaisin? Tämä voi olla pöliä veto, mutta kaipa mie tavallaan olen et sulle velkaa. Mä etin yhtä ihmistä. Ketä? Miestä. Miestä? Onko komiakin? Joo, mutta se on mun. Tumma tukka, ruskea nahkarotsi ja hyvä perse. Kaikki hyöt on jo viet. Meri on kalaa täynnä. Niin. Ja kuolleja ruumeja. Enpä ole nähnyt sitä sorttia harmin paikka. Mikä homma hautojen kanssa? Juha ja Edvin, netmie hautasi jo joku se aikaa sitten. Kuulin ashenlaukauksen keskellä yötä ja menin katsomaan mikä homma. Mie löysin net kuolleina ja piti että hauttaa, ennen kuin elukat tai joku muu syöpirievut. Ja tuli aikeissa lähteä tankkerille. Niin oli sopinnet joku aika sitten ration välityksellä. Edvinin tyvär oli niille lippu eli sisäänpääsy tankkerille. Ilmeisesti tankkerin porukka tarvii nuorta väkiä rakentamaan parempaa tulevaisuutta. Vaikea sanoa. Ehkä se on noin. Tai sitten se on vaan orjuutta ja ihmiskauppaa. Mineen rupiais semmosen, että lähdetään aavalle merelle ihmisten kanssa, joita ei edes tunneta. Vaikka ne sanovatkin, että jossain on paikka, missä asiat on paremmin. Kuulostaa liian sinisilmäiseltä. Mitä sä ajattelit, että tapahtui? Esko saa jostain vihiä, että Juha ja Edvin aikoivat lähteä sinne tankkerille. Mie luulen, että Esko oli niitä vastassa ja pilasmoiset suunnitelmat. Mie kirvasin sen maan rakkoon ja olin valmis päättämään sen surkia elämän. Vaan mitenpä mie sen toistaisi ja mitäpä se etes hyöväisi. Miksi ne eivät vaan voineet ottaa sitä mukaan? Joku päivä mie vielä jätän tämän sekkoilun. Mitä sille penskalle tapahtui? Minä en tiedä. Sikiö riepu, kun tämmöisessä maailmassa pitää elää. Mitä sä suunnittelet? Tuumin vain lähtiä johonkin. Johonkin, missä on vähempi levotonta. Ja minä tahtoisin vain löytää jotain. Mitä meinaat? Rauhan, rakkauden ja tavaa elämää. Sodassa. Onnea sen kanssa. Kuka on vihollinen? Homo sapiens. Jaa, ehkä se olisit voinut levätä vielä vähän. Oot sä löytänyt hyviä sulhasehdokkaita? Enpä ole. Vuosi vuodelta porukkaa vain kuolee enempi. Jos ei luottiin, niin säteilyn. Toivottavasti sä löydät sen rakkauden, mitä etit. Voipi olla vaikeampi homma tällä pärställä. Mie pien, että olisi pitänyt lähteä aikaisemmin. Mitä sä ajattelet Eskosta? Siitä ei oikein ota selvää. Mutta joo, en tietysti voi olla varma, mutta minä luulen, että se yritti tappaa minut. Se halusi lähteä sinne tankkerille, mutta jätkät sulki sen ulos siitä. Sitten siitä tuli helvetin pahan sisunen ja katkera hullu.
Mie tiesin niiden perheen ennen katastrofia ja sottaa. Työtelijästä väkiä. Mutta mies se luulee, että Esko halusi erilaista elämää. Sitä hakattiin aika paljon, kun se niskuroitti. Mie muista yhdenkin kerran, kun sen isä piti sitä kiinni ja äiti hakkas. Aikamoista. Niin, ajat oli erit ja kovat. Ei myöhemmällä iällä sillä alkoi vintata päästä. Ehkä se piti, että elämä on epäreilua ja ajatteli, että koko maailma on sitä vastaan. Loppuviimetteeksi ei enää pitänyt mitään mennä. Minä en yhtään tiedä, missä sen porukat nyt ovat. Moro. Lappu, joka löytyi Viljon kotoa. Paljon rakkausnovelleja. Ratapiha. Saatana, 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 saatana. Tosi pitkä ja synkkä tunneli. Tosi pitkä ja synkkä tunneli. Sen mukaan raiteet kääntyy halliin. Ei mitään. Virta puuttuu.
Rakennukseen voi johtaa sähköä sen kautta. Siinä on pistoke roikalle.